kato paveja. Hei, mut kuka se, onks tuo se, otas nyt, se on se se Kujo. Laulaja. Ai, sä et kans tiedä yhtään. No mut eikö sinulla siitä ennestään vaikka kuinka monta kuulla? On, on. Kato tätä kuvaa, kato tätä valoa, mikä miljö. Se on vähän samantyyppinen. Niin, katso täältä näin Andy Garcia. Kato, samantyyppinen kuva. Ootas nyt, kun minä katon vielä tätä Koijoa. Tiedätkö, että minä tunnen tämän, taikka tiiän. Se asuu siinä samassa talossa, missä meidän ravintola. Mitä? Tunnet sen, etkä ole sanonut mulle mitään? No mitä siinä, tavallinen ihminen. Tullaan joskus meille jo kaljensa männöä pois. Mitä siinä? Miten sä voit olla noin sivistymätön? Siis se on hurmaava, se on kansainvälinen. Vai niin? No kuule, tiedät siihen mitä? No. Musta tuntuu, että siihen elät vaan kuvien varassa. Mielikuvituksessa sais. Todellisuudesta siettiä mitään. Hetkinen, sinäkö sitten tiedät? No. Eroa eron perää. Kuule, sitä Aarnea ikävöit unissa no, sen Keijon takia he jouduit putkaan. No, mutta sen... Tossa todellisuudessa mä en halua elää. No on se nyt kuitenkin parempi kuin pelkät kuvat. Pelkät naamat. Joo, mutta minkälaiset naamat? Tiedätkö mitä? Nämä naamat ja nämä kuvat. Näin sählää, näin petä, eikä jätä. Pelkkiä päitä. Oho, mutta minkälaisia? Mutta tiedätkö, se yksi puuttuu. Hmm? Olennainen. Mikä? Otila. Se saa olla sun mapissa. Kuule, minulla on kuvat täällä ja täällä.